Näin. Kumman rusetin laittaisin? Tämä. Näin. Sitten laitan vielä Instagramiin kuvan itsestäni. Noin. Noin ja heräsin nyt kello 8. Noin. Heti tuli 1 tykkääjä. Menen kai sitten aamupalalle. Näyttääpä aamupala herkulliselta. Ihanan näköinen. Kalaa, kaakaota. Ja tossa ei vielä jotain ruokia. Päivän lehti. Ihanaa. Hetkinen. Tuossa pöydällä on ainakin lappu. Siinä lukee. No niin. Huomenta kulta. Sinä menet tänään kesäleirille, etkä mene tänään kouluun. Mene pakkaamaan nopeasti ja syökin nopeasti. Laitan sinulle vähäsen eväitä. Ja mene ensiksi kävelen juna-asemalle ja junalla Pet Shop Cityin. Ja Pet Shop Citystä sinne Pet Shop Cityn lentokentälle bussilla. Ja kun olet lentokentällä, niin näet sitten itsekin. Mutta mene pakkaamaan pian, ettet myöhästy. Bussi lähtee kello 12 ja juna lähtee kello 10. Joten ole nopea. Rakkaudella äiti. Eli minun pitää siis pakata. Kummallista. Kesäleiri. Lentokenttä. Pakkaaminen. Sehän tarkoittaa, että minä menen ulkomaille. Ulkomaille kesäleirille. No huh. En ehdi kyllä lukea tämän päivän lehtiä. Minun pitää kai nuo eväät syödä lentokentällä. Otan nämä. No niin, nyt minun pitää kyllä jo mennä. No niin.
Ainakin minä otan mukaan ne evät, mitä äiti antoi. Sitten ainakin otan vaatteita, kaulapanta ja rosetti. Sitten harja. Mahtuukohan se sinne? Näin. No joo. Sitten kännykkä. Ja kalatikkari. Laukku vain kiinni. Näin. No niin. Olen pakannut nyt kaikki. Nyt minun pitää mennä sitten odottamaan sitä junaa sinne juna-asemalle.